Mikki minä lyhyt 130 cm. Onko? 145! Alvikki, minkä ikäinen sä oot? Kasvaaks sä vielä vittu? 22 vittu. No eikö En oo vissiin tuu kasvanut kasvettu? Mä enemmän ikää kuin 7 vuotta. Enemmän ikää kuin vitutta. Tuu säkin. Mennä päälle. Mitä kaikki on tuolla taakse? Mä katon selkää. Voi Kalle, vittu, päällä sä vai? oot tuolla. Siis päälle vai? Pääse päälle nyt vittu. Vai tänne? Vittu sä luulit. Oh, mulla on pommi. Mä näen ton. Ota pommin kohta. Ai se on vika. Vittu. Veto. Mene. Hei 5 tappoa tokaa nyt mennään. Kiva kun Tommi kärrää, ei mitään. Tommi kannaa. Nollata. Oh vittu. Rehti. Joo, pikkutalo kärrää näitä. 35 minissä! Veteraanipelaajia vittu. Veteraanipelaa. Ei voi. Ota tätä. Kalli, miten sulla on 6 tappoa ja 2,5? Kalle, Se oli se P-säitä. Pikkutallu, mitä kuuluu? Oikealta. Paskaa. Aivan vihuja. Katsokaa kuka teit kantaa. Ei enää kanna. Ei jumala! Ykkösenä. Pitkästä aikaa. Ensimmäistä kertaa näissä piireissä. Onks se niinku hyvä hänellä vai huono meille? Sellainen 50-50. Sekä Hyvä meille että. kaikille. Jostain selästä vai? Midistä. Se tuli midistä satan sillalle katsomaan. Talvikki katsoo ylös. Tommi taas kantaa meitä. Siinä sulle iso pyssy kantaa. Siis oikeesti vittu Tommi, kato noita statseja. Täällä on yksi ja jätä vitun kulmas istumaan. Mennään sit hakemaan. Kimash. Varmasti siinä kulmassa. Oot sä tosissas? Ai vittu se ei. Tamme! Puukotaan. Oli. Siis kopaa sen. Täälläkin kovat holti. Kalle holtaa vihujen puolesta. Saanko mä aviikaan, jos mä kokeilen pikkan? Sä saat avikan. Herellu. Vittu toi auto heittää. Ja Empa pölli. Aika rohkea. En pölli. Ei varmaan peli! Tää vittu portais yks saatana. Tosi midiä. Hei Emil, kerro mihin tää nade menee. Joo. Mä oon aika kellun kanssa. Se menee tohon. Tuo on täydellinen. Mennään Emil, halo, mikä tilanne? Miten täällä on vihu, kerrokko? Mä tiedän. Onks info? No ei, joku vihu heitti mölli ite tänne. Mä ensi kerran sen. Nyt oikein. Hei, halo. Mennään kaikki konnuun. Kaikki shiftaa konnuun. Näin. Se on aina mä, joka jää. Mitä? Kalle tappoi. Kalle on hengissä. Ei, vaan klassikkotaku. VH-testi, a.k.a. VH-testi. Tätä käytettiin jo niinku 2000-luvulla. Missä on? 2020 me aloitettiin. Miten ne ampuu sen savuun? Mitä vittua sä tunnet? Teekö valo? Mitä vittua sä tunnet? Kattoo se savuu. Lähän vetää hyvää hailta. Ai. Maailman paras pelaaja. Mikä sun idea tässä? Mikä sun lääni on? Ei mikään. Ei mikään. Ei mikä idea. Antaa granaattia vetää vähän lähemmäs. Se oli ihan... Ajattelin, että heittää karttia sieltä. Eipä heittää. Granaatti. Pitäisikö lukiolaisilla antaa granaatit, kun ne menee sinne? Mene. Nooni, joo, ryssä. 100% Häkkäri. Kato heti näkö päällään Wow, noin.